Mä onnistuin! Nyt se on käynnissä. Elikkä moi kaikille, mä epäonnistuin surkeasti. Aika paska aloitus. Ei millään pahalla. Hyvä aloitusjakso. Ja niin, eli... mä oon nyt... Tästä on mennyt 10 minuuttia mun ja Deatan maagista Minecraft... maagista Minecraft-sekoilua. Ja... Mikäli ensimmäiset 10 minuutit kiinnostavat, käy minun kanavalla, niin näet ne. Niin, koska kävi hassusti. Mä en tiedä muuten tiedä, mitä mulla. Mulla oli esikatselu päällä. Siinä mä niinku, kun mä luulin aloittavien niin rekordaamisen, mä vaan painoin esikatselun pois päältä. hyvä minä ja olen. Genius. On, mut nyt mä oon täällä pelaamassa Deatan kanssa. Ja nyt ihan tämmönen recap, niin Vanilla Survival Let's Play Minecraftista, koska Eebin... Tuolla on muuten noita. Onpa... Missä? Tuolla kaukana. Mennäänkö tappas? Joo. Mä syön jotain. Mä muuta kuolen sinne. Okay. Mulla on kyllä sulla... No jos sulla on omaakin safkaa, niin mikä siinä? Mä voin tankkaa sen. Mä otan kaiken damagea ja sit sä vaan tuut ja piäkset sä. Onks siellä valmis? Oota. Varo! Puiden takana väijyy saalistaja. Ei kun ase ei tullutkaan sun kippu. Mä näen sen jalat. I can see them foots. Them feet. Mikäs sinulla menee? Aika. Hyvä. Olen valmis. Näitä ei edes saa mitään hyödyllistä, mutta mennään silti. Aaaa! Noidat! Tapetaan ainoa kiva ihminen. Oi niin itte. Mä luulen, että tästä olisi tullut paljon eeppisempi taistelu. Pystyyks stringistä tekemään villaa? Ei, minitsompi. Tapetaan! Ui, niitä on monta! Sitten vielä toinen. Ai! Sitten sen faija tulee täällä. Tapetaan! Jumalauta! Ensin... Katso mun poika! Ai! Sä oot vaarallisempi kuin 10 zombia. Saanko mä kysyä, mikä... Siihen tulee sänky. Tähän pate... Onks me kerron sänky? Mua on aina halunnut tätä. Nyt sä sait sen. Haluuks sä tappaa parit hämähäkit? Me tarvitaan tota... seittiä, koska mun mielestä, tai siis stringi, koska he stringit, niistä voi saada, niistä voi tehdä villa. Stringit. Niin. Hue. Hue. Ai. Mä lähden seikkailulle. Etsimään ruokaa ja lampaita. Missä täällä on nyt toi hämäkäkki? Mä en hämäkäkki tiedä. Hämäkäkki siitä. Sä voit hoitaa omia bisneksiä sillä aikaa. Enkä saa ole seittiä. Hyvä ikävää. Kiddings me. No, I'm not kidding you. I'm killing them bigs. Löysin sokeriruokoa. Musta mies tuijottaa minua ikävästi. Don't be such a racist. Mä tarkoitin kyllä Endermania, mutta... Ai. Well, this is awkward. No niin, tulees nyt sieltä iso mies. Nää zombin... Ai! Skeleton juhlat! Karkuun! Mä muistan eka kerta, kun Endermanin lisättiin ne saakeli äänet, mä paskoin housuun. Hue. Mä en edes muista, että kauan mä oon pelannut Minecraftia, mä oskus 1.2 aloitin. Mä aloitin silloin, kun tää tuli, niin viikko sen jälkeen. Oikeesti? Joo. Really? Jep. You made son. On tullut vähän pelattua. Joo. Mä metsästään vaan täällä nää hämäkäkkejä. Mä koitan... Mulla on vähän possun ruoka. Ei siis possusta ruokaa, ei possun ruokaa. Mä koitan löytää meille täällä rautaa, mutta rauta ei tykkää ilmestyä. Musta tuntuu, että ne ei vaan ilmesty tosta vaan. Miten niin? Siis... Koitatko sä väittää, että tässä pelissä ei ole niinku rautaeläimiä, mitkä kun ne tappaa, niin ne tiputtaa rautaa? Joo, rautaeläin. Iron Man! Itse asiassa Iron Golem on tässä pelissä. He. Täällä on paljon mobeja, mut vähän miksuja. Vain yksi miksu. I can't find them sheeps. This game sucks without sheep. Täällä on yllättävän vähän mobeja. Niinku täällä missä mä oon. Mä kuulin määkinää! Arvaa mitä mä löysin. Ironia ja lampaita. Huh?
Onko sulla jotkut kovatkin kombatit siellä menossa? Mulla on täällä eeppiset zombitaistelut, mihin mä kuolen varmaan kohta. Ei kannata kuolla. Skeletonin kolina ei oo kiva ääni. Valkoisia lampaita! Joo, skeletorit ei oo kivoja. Lammas on mun uusi lempieläin. Kaikilla YouTubetteilla on semmonen lempieläin Minecraftissa. Mulla mun se on lampas. Mun lempieläin on kun toi mini-zombi. It's not an animal, it's human. Mulla on sullekin siis sänkytavarat. Mulle tuli creeperi, joka veti kunnon noopit äsken. Se kui? Tuli mua päin, se yhtäkkiä kääntiä, läpi tuhat tästä pakoon. Nope. Näki sun skiini, nope. I can't. Kohonen koskee edes pitkällä tikulla. En minä voi tappaa henkisesti jälkeen jäänyt. Vaikka creeperi olenkin. Mähän kuolen kohta itseasiassa. Ai. Ja sataa. Apua. Auta Miksu. Mä tapan lepakoita. Tiedätän tän. Oi saatana! Siinä oli kripaata. Haa. Ai saakeli, mä kuolen. Mä kuolen jälleen, mä suojaa saa. Sä oot hyvä laulama. Ootko sä harkinnut niinku idolsiin menemistä? Eh. Miks? Koska siksi. Voisin mennä ihan läpällä. Mennäänkö kaksi? Tulevan kesän projekti. Tulevan vuoden. Milloin Idols sitten sun? En mä tiedä. Joo. Se laitetaan sit video YouTuben. Kuvataan jollain saa hyvin pilotetulla GoProlla. YouTubers niin... at Idols. Onkin tää pari muutakin tube-personaa vielä messiin. Tulis hyvä. Hupaisa. Se laulettais joku herkkä... Ai sähmä! Delta was shot by skeleton. Jumalauta. Mä oon ihan hukassa. Mä oon ihan huono. Learn to play big noob. Vitun skeleton saakeli. Jos mä oon siellä, missä mä luulen, että mä oon, niin mä oon ihan hyvässä paikassa. Nyt tuli kyllä noobit itseltä niinku neljä noita vastaan kerralla. Ei, kiitos. Hei, mä löysin spavnin. Moi! Moi, mä menen pois toiseen suuntaan. Miks? Siks. Mä menen tappaa tos skeletoni. Ilkeitä skeletoreja. Mä olen urhea soturi. Hoida sä sen, niin mä hoidan tän toisen. Näin. Niitä oli täällä muutama kymmentä. No, ei oo enää. Ja nyt mulla on meille kamaa, tuliaisia. Onks säkin löytänyt jo aeronia? En oo. Miks täällä oli yksi aeron täällä chestissä? Mitä sä nyt räjäyttelet? Creepereitä. Ei semmosia kannata räjäytellä. No aeronithan on siinä muntualuunissa. I blow creepers. Tässä. Hue. That was so bad, I nearly cried. I cried every time. Hei, voiko sä tehdä mulle niinku mullekin sängyn paikan tohon? Enää. Mitä tehtiin nuolia? Dunno. Se oli flintti. Ja mielikuvitusta. Flint and imagination. Everything you need is imagination. Eikö se oo hieno paikka? Joo, nyt me tarvitaan siihen vaan yksi tietty. Teiks mä äsken 52 keppiä? Voi vittu. Well played, Delta. Well played. Dark Oak Door. Mä sain kolme. Okei, me saatiin uusia ovia. Super Mega. Paidu. Ebin yökylämaja. Sä et saa pistetty sitä oves. I will fix this. It is perfect now. It's beautiful. Paitsi et sun sänkyyn ei pääs. It's locked. Noi. Pääseekö sinne ees? Joo, pääsee. Niin mut niinku nukku... Joo, you can only sleep at night. Yökylämaja. Tää on. It's so pretty, I nearly cry. Mä vähän. Haluatko sä hakkaa toi ylimääräisen blokin? Mulla ei oo kirvestä. Oota. Ei! I nearly fell to my death. Pitää ottaa hyöty kaikista. Jep. This is so pretty.
Mä olen hyvin epäilevää niin kauan, että minkä takia musta ei tule, minkä takia musta tulee insinööri, eikä, eikä IT-insinööri. Miks täällä on näin monta ovea? Because I can. Joo, mä lukitsen. Koska mä pystyn siihen. Löl. Mä teen meille soihtuja. Koska mä oon aikaansaava ja hyödyllinen. Joo, hyvä. Mä luulen, että jäbä uskaas varastaa mun noi... Hei, muuten tehdään testi. Älä liiku minnekään, kun sä spawnaat uudestaan. Ai, kiitos. Pysyt ihan paikallas. Okei. Okay. Merkkaan tämän spawniblogin. Nyt väistä. Move. Tyh. Ei, kun siihen ei voi rakentaa. Tapaat mut niinku ihan turhaa. Miks tähän ei voi... Koska se on spawni, spawnille ei voi rakentaa. Tähän on jahanurista. Mitä jos mä haluun 0-0-0 kohtaan jotain? Kuinka pitkää tää sit tää juttu on, et ei voi rakentaa? Sun takia multa hävis mun kepit. Mä poimin ne kyllä. Meidän on ihan tän alueen reunal, minne pystyy rakentaa. Tohon ei pysty. Nyt se on testattu. Sä haluut varmaan hakkaa noi pois tosta, koska sulla on se meidän kirves. Haluuks ne sun kepit? Mä en vieläkään muista, mitä tehdään aitoja. Aitoja se on 2 plänkkiä ja keskelle tikut. 2 plänkkiä ja keskelle, Tai niinku sivulla plänk, joo sä varmaan osasit. Älä jätä puun roskia, please. Tai siis näitä. Hei, tästä ei tuu mitään, mä en muista yhtä. Keskelle tikut siinä on. Joo, ne. Silleen 2 tikkua, niinku kahdelle riville. Sitten 2 tikun viereen 2 lautaa ja toiselle puolelle 2 lautaa. Mitä helvet? Mikä sulla heitäpä ne, materiaalit tänne. Keskelle, oota. Mä en muista yhtään mitä nämä meni. Mä en sen vertaa pelannut Vanilla Minecraftiin. Siis tämähän muutettiin 1.8. Ai nää aidat. Niin, ne oli ennen vaan tikkuja. Aha, niin sitä ai niin, tätä on monenlaista aitaa nykyään. Miten, mitähän? Se on niinku eri keskelle värisiä. Tikut. Sit mulla on plänksejä. Niin, mihin siis... mä laitan nää plänkit? Niin sen keppien viereen, niinkun, jos nyt, sä teet niinku siihen... Keskellä on 3 tikkua. Ei, kun vaan 2 tikkua. Ah, 2 tikkua. Niinku... Kyllä sä osaat, sä oot pelannut tätä pelin julkaisusta lähtien, ja nyt sä vihdoin opit aitojen reseptin. Niin, mutta tää on muutettu. No niin, mut silti. Ennen se oli... Keskellä on nyt 2 tikkua. 2 tikun vie oikealle puolelle laitat 2 lautaa, sen vasemmalle puolelle 2 lautaa. Soitetaanko rautiaa tuomaan vähän 2/4? Ei tää vieläkään toimi. Mä piirrän sulle sen, miten se toimii. Katso. Nämä merkkaavat plänkkejä. Oho, siis nämä paksut puut on plänkkejä. Okay. Ja nämä plänkit on sit tikkuja. Mikä tossa on niin vaikeeta? Keskimmäiset on tikkuja ja nää viereiset tosi plänkki. Mä tein noita, 3. Ei mitään. Siis mitä? Ei se... Se toimi vieläkään. Kuinka väärät tavarat? Mä voin tapaa. Älä tapaa mun. Mä tapan ihan kaikki. Mä en ole niinkuin creeper, mä voin siis... tappaa henkisesti jälkeen jääden. Aa, näinpä, mä tein ne no, on viimeinen kerta, kun sä saat nää sun kamat takas. Sä saat nää sun työjuttu. Nyt se onnistuu paljon paremmin, kuin tekee ne oikein. No niin. Mä en malta edes oottaa, että mä näytän video sun kanavalta ja katon, että kuinka pahasti sä onnistuit feilaamaan. Ei tää pitäis olla näin, tää on vittu Minecraft, ei tää pitäis olla näin vaikeeta. Kai sä nyt onnistuit tekemään niitä. Onnistuin. Hyvä. Siis kun mä laitan ne silleen vanhasti, silleen keskelle, niin kuin silleen jännästi. Ei, silleen tehtiin ennen aitoja. Ei, kun siis noit portteja. Mä saatan rakentaa meille siinä jossain vaiheessa hienomman superyökylämajan. Jos et pahoita mieltäsi siitä. En pahoita mieltäni. Hyvä. Oikeesti pahoitan. Ha. Arvaa, ketä mä lyön sitten miekalla. Älä lyö mua. En mä oikeesti, se oli niinku joke. Se oli vähän joku jekku. Jekku. Jeks.
Onks mä swag? Tell me I'm swag. You're very, very swag. Thanks. Now I can rest in peace. Taas tää sataa. Hei, mihin mun kannabissiemenet hävisi? Mitkä siemenet? Siis, ihan rikkaruohaa ajattelin kasvatella. Hei, joku kössi mun siemenet. Kössi vai? Joo. Missä ne on? Mä en... Ei! Ei! Mun piti jättää su... ei! Miks mä en pystynyt... Meissä... Oho, sori. Mä ajattelin jättää sut jumiin sit. Se olis ollut pieni jekku. Jeks. Koitatko sä kasvattaa meille ruokaa? Joo. Haluatko sä nähdä jeku? Älä tuho. Sulla on nää aika pääskät jekut. Hue. Mut hei, arvaa mikä aika nyt on. Joku. On aika, joo, en laula, se jää sit sinne Idolsiin. On aika lopetella. Joo, eli hei, me sanomme Diatankaan nytten katsojille rauhallista loppupäivää ja loppuelämää. Tämä sarja tulee jatkumaan noin 100 osan verran. Tai pidempään. Oh my god. Tai lyhyempään. Ensi vuonna vielä silleen. No, 183 ja puoli. Siis me ollaan 50, osa 5000. Osa 5438. Tässä jaksossa hakataan puuta. Mut joo, hei, meitsin osalta tää vähän heitti ranttaliks tää osa. Mutta toivottavasti Datan katsojat ovat tyytyväisiä. Jos joku kaipaa niitä missattuu 10 minuuttia, niin voi katsoa ne Datan kanavalta. Jep. Älkää oikeesti. Ui, nyt ennen kuin tää menee aivan liian pitkän turhan rallatteluksi. Elikkä joo. Joo. Ei vielä muuta kuin se on ensi jaksoa ja... Moi. Moi. Se on. Käykää tsekkaa kummankin kanavat ja oma.